mitä säväytyksiä jäi vielä mieleen. Onko vielä jollakin tarve nostaa käpälä pystyyn ja antaa tästä päivästä joku merkittävä palaute, mikä kantaa eteenpäin? Jos ei, niin sitten mä luen ne sieltä Twitteristä tai te olette yhteydessä jälkikäteen, senkin saa toki tehdä. Tämä päivä closeantuu aika pian ja se tapahtuu siten, että mä pyytäisin tämän päivän hunajapurkin, eli nämä myllärit tänne eteen, koska me halutaan palkita teidät tästä päivästä ja siitä työstä, mitä te olette tänään tehnyt. Näiden meidän kasvun nälkäisten tiimien eteen. Olkaa hyvä, tulkaa kaikki myllärit tänne eteen, mä kerron, että mitä tästä teille seuraa, mitä hyvää, paitsi hyvä mieli ja todennäköisesti aika monta ideaa, joita tässä päivän aikana on näiden tiimien kanssa syntynyt. Eli tästä arvokkaasta päivästä me halutaan palkita teidät tämmöisellä Invitation Only -kutsulla Kasvu Open Karnevaaliin. Ja tosiaan tänä vuonnahan sinne ei myydä lippuja, eli sinne ei ole sinällään sellaista avointa sisäänpääsyä, vaan todella ainoastaan tällä kutsukortilla pääsette sisään. Eli pitäkää tämä myös tallessa, tämä ei ole tämmöinen mainoslehtinen, vaan ihan siis todella vakavasti otettava linnanjuhlakutsu. Ja me todella isosti kiitetään, eikö niin, antamalla näille nyt siis super isot aplodit, mitä tästä porukasta lähtee. Niin mä jätän tästä mikrofoniin. Voi sanoa 3 sanaa tästä päivästä, mutta yhtään enempää, Petri. Ei yhtään enempää. 3 sanaa. Kyllä, olette hulluja. Kiitos, kiitos ja kiitos. Kaikki olivat hyviä. Tsemppiä, vaikka ette sitä tarvitsisikaan. Paljon hienoja innovaatioita. Meni tosi hyvin. Tsemppiä kasvuun kaikille. No niin, kiitos. Muistakaa johtaa ihmisiä. Älkää olko vaatimattomia. Huomioikaa riskit. Onnea valitsemallanne polulla. I love you. Myyntimarkkinointi ratkaisee. Mun on hyvä jatkaa tästä. Asiakas, sydän ja lompakko. Parasta menestystä kaikille. Täältä vielä Ari Manniselle lennähtää. Isot kiitokset tästä päivästä. Liittyykö Jyväskylään? Jotenkin se liittyy Jyväskylään. Tervetuloa sinne. Hyvä. Hei, kiitokset tästä ja kaikeksi kauniiksi lopuksi muistutan teitä, että tosiaan seuraavan kerran me nähdään 12.5. Ei täällä, vaan Varmalla Helsingissä, Salmisaaressa. Ja sielläkin on paikoitustilaa paikoitushallissa, mutta varatkaa pikkasen enemmän aikaa siihen, kun ajatte sisään. Tänään täältä pääsee ulos niin, että huomio on pystyssä. Ja mä kiitän teitä tästä päivästä omasta puolestani. Tää on ollut aika huima päivä. Tässä on huikea porukka. Ja mä itse asiassa ennustan, että täältä tulee löytymään muitakin kuin ne 2 finalistia tänä vuonna tuonne Kasvu Open -finaaliin. Tsemppiä! Ja hiokaa seuraavaa päivää varten. Tehkää jotain uutta ja eri tavalla kuin tänään. Onnea ja menestystä me nähdään 12.5. Kiitos!